aikaa aamusta. Mikä olisi semmoinen villiveikkaus, miten usein noita koneita näihin aikoihin aamusta lähtee? Noin 5 minuuttia sillä aikataululla. Mikä tässä lentokonebongauksessa kiinnostaa? Äänet, fiilis, koneiden koko. Kaikki oikeastaan. Ihan kaikki. Te olette pitkän linjan lentokonebongareita. Tässä nyt ollaan katsomassa tuonne kentälle. Siinä on äkkiä laskien 3-4 konetta odottamassa lähtöä ja siinä Finnairin kone on juuri rullaamassa ja kiihdyttämässä. Miten lentokonebongaus toimii? Te ette täällä kuitenkaan ihan sattumanvaraisesti ole katsomassa, mitähän tuolta nyt ilmaan lähtisi, vaan teillä on kuitenkin jonkinlainen vainu siitä, mitä tapahtuu. Mistä te saatte sen vainun? Tietoa saa tietysti, sanotaan, spottaavilta kollegoilta internetistä. Yleensä kaikista tiedon välitysvälineistä, mitkä liittyy ilmailuun, niin sieltä näitä löytyy. No teillä on molemmilla tässä yksi apuväline mukana, jossa voit esimerkiksi itse näyttää Niko Korpela sitä laitetta, joka siinä on. Se on siis radio. Joo, tämä on skanneriradio, jolla pystyy kuuntelemaan ilmailuliikennettä, lennonjohdon ilma-aluksen välistä viestintää. Mitä sieltä on tänä aamuna kuulunut? No, tänä aamuna en ole KO-laitetta vielä avannut, että sieltä kuuluu aina tätä samaa viestintää lentokoneen lennonjohdon välillä. Kentällä odottaa nyt tuolla vähän kauempana yksi kone lähtöään. Te näette sen sieltä. Onko tuo nyt jännittävämmästä päästä vai vähän tylsemmästä päästä tuo kone? No toi on kunnon mädäri, kunnon vanhan ajan kone, että tosta lähtee kyllä semmonen melu kohtaa, että asiallista. Mikä se on? Se on MD-90, ei vaan 83. 83 kyllä vaan, näistä tyypeistä ei aina pysy perässä, mutta Sassin MD-83 tämmönen, ehkä vanhempi kansa tuntee paremmin nimityksellä DC-9, kun näkee tämän koneen, että näin. Minkä tyyppiset lentokoneet tunnetaan lentobongaripiireissä perusjuhtena? Mikä on Taiwanen Toyota? Taiwanen Toyota. 737 Boeingi varmaankin. Ja Airbus, tää 319, 320, 321 sarjalaiset. Jaksaako niistä innostua? Kyllä, hyvä auringonvalo, kyllä aina. Ikävä kyllä näin on, mutta kyllä siis aina. Että valo on hyvä, niin ei siinä mitään ole. Mikäs on sitten Taiwanen Porsche tai Cadillac hienommasta päästä, harvinaisempi? No jos puhutaan tämmöisistä Taiwanen Porscheista, sanotaan näin, niin sitten mennään varmaan tonne amerikkalaiseen liikelentokoneeseen Gulfstream G550 tai Gulfstream 5. On semmonen hyvin muskelinen pieni suihkukone. Kuljettaa semmoisen noin maks 20 matkustajaa hyvin tyylikkäästi ja vauhdilla paikasta toiseen. Oletko nähnyt semmoista? Kyllä niitä tossa täällä Helsinki-Vantaallakin ihan sanotaan viikoittain käy eri Gulfstreamin versioita ja myös ranskalaisia vastineita, Dassautin Falconeita ynnä vastaavia. Nämä on semmosia, sanoisinko voitaisiin leikkisesti sanoa ilmojen urheiluautoja, Porscheja vastaavia. Sano Sami Aaltonen, mikä on ollut vuosien varrella se harrastuksen tähtihetki? Mikä on ollut hienoin kone, jonka olet nähnyt? Antovo 22. Minkälainen se on? Se on se venäläinen rahtikone, siinä on ne potkurit niin hämäävät, että sitten kun mä kuulin, että se tulee, niin ei siinä niinku, se oli pakko päästä paikalle. Niin harvinainen kuin ollaan voi, että. Entäs Niko Korpela, mikä on hienoin sulla? No sanotaan, että nykypäivinä on myöskin tämä Antonovin 22, josta Sami mainitsi, ja sitten tuolta lapsuusvuosilta kaikki tuo vanha rauta itärajan takaa, jotka lensi ihan näitä reittilentoja, vanhat Antonovit, Tupolevit, Iljushinit ynnä muut, jotka tuli tuosta savuttaen pitäen hirveätä meteliä, joita nyt ei enää täällä juuri ihan sattumalta saattaa joskus nähdä. No niin, pikkuhiljaa ollaan päästään teidät aloittamaan työpäivää. Milloin meinaatte olla täällä Helsinki-Vantaan lentokentän laidalla seuraavan kerran? Viikonloppuna varmaankin. Katsotaan vähän tilannetta, että tässä on melkein viikko vapaata edessä, niin joku päivä tässä varmaan taas tullaan, riippuen mitä tuolta on tulossa. Kiitoksia.